No niin, opiston Age Management Masterclass-hankkeessa ollaan pureuduttu ikäjohtamisen eri käytäntöihin. Kiitos, että lupauduit haastateltavaksi henkilöstöjohtaja Riitta Hietala. No, kerron niin kuin henkilöstön näkökannalta, niin meillä on kaupungissa työntekijöitä noin 1600 yhteensä, joista vakituisia noin 1250 ja määräaikaisia vaihdellen vuoden ajan mukaan 300–350 henkilöä. Meillä henkilöstön keski-ikä on noin 47 vuotta ja naisvaltainen ala olemme. Naisia on 85% työntekijöistämme. No, tietysti kun lähdetään henkilöstöä ajattelemaan, niin tietysti rekrytointi on meille hyvin tärkeää. Siitähän tavallaan lähtee se työsuhde niin kuin liikenteeseen ja tietysti siinä, että kaupungin kaikkiin tehtäviin on määritelty tietyt pätevyysvaatimukset, osa niistä tulee lainsäädännön kautta ja sitten loppuun tehtäviin on kaupunki itse määritellyt ne pätevyysvaatimukset. Eli siellä on koulutus, työkokemustaustaa täytyy olla. Niin tämä tietysti niin kuin sitten asettaa meille raamit, että tavallaan hakijoille ne raamit, että kuka mihinkin tehtävään voi hakea. Ja tavallaan siinä nyt ei se ikäjohtaminen tule, että meillä tietysti tasapuolisesti sitten kaikki hakijat katsotaan ja meillä ei tietysti tämmöisiä ikäluokittaisia pätevyysvaatimuksia meillä ei tietenkään voi olla sitten. No ei se lähtökohta ole sille rekrytointiprosessille, mutta kyllähän sitten tavallaan se rekrytointi aikana niin kun katsotaan sitäkin, että mikä se työyksikön tilanne on, että jos työyksikössä on paljon jo lähellä eläkeikää olevia, niin totta kai sinne halutaan sitten nuorempaa henkilöstöä. Ja jos hakijoita on osaan työpaikoista, niin kun ajattelee hoitosektorille, meillä hakijat onkin kyllä ikäluokaltaan nuorempia, että hyvin harva tämmöinen ikääntyvä lähellä eläkeikää oleva henkilö enää lähtee vaihtamaan työpaikkaa niin kuin hoitopuolella. Että se tulee niin kuin sieltä jo ihan luonnostaan tulee tavallaan. No sitten tietysti on tiettyihin asiantuntijatehtäviin, tiettyihin johtotehtäviin, esimiestehtäviin, niin kyllähän siinä taas työnhakijan kokemus painaa. Ja silloin tietysti se tulee sieltä luonnostaan se, että nuorella henkilöllä vähemmän sitä kokemusta vielä on, jolloin he ovat sitten vähän ikääntyvämpiä henkilöitä. Sitä kautta se näkyy, mutta lähtökohta haussa ei ole lähteä hakemaan tietyn ikäistä henkilöä. Meillähän tietysti tämä osaamisen kehittäminen lähtee tietysti niistä työtehtävistä, meidän kaupungin päättämistä toiminnoista, toimintatapojen muutoksista. Nämä on lähtökohta, jolloin sitten lähdetään selvittämään, että mitä osaamista uudet toiminnot tarvitsee. Osaamistahan niin kuin ylläpidetään jatkuvasti. Meillä on vuosittaiset koulutussuunnitelmat tehdään jokaisella toimialalla. Ja siinä katsotaan koko henkilöstön koulutustarpeet, osaamisen kehittämisen tarpeet. Sitten meillä on tietysti lainsäädännön kautta tulee tämä lakisääteinen täydennyskoulutusvelvoite. Eli esimerkiksi hoitohenkilöstön osalta se on 3 vuoden välein, heillä täytyy olla täydennyskoulutusta. Niin nämä otetaan sitten huomioon. Ja nämä koskee kaiken ikäisiä, koko henkilöstöä. No ehkä tulee tämä, että meillä on niin kuin pääsääntöisesti niin, että me koulutamme vakituista henkilöstöä. Mutta meillähän on, niin kuin totesin alussa, niin meillä on aika iso joukko määräaikaista henkilöä. Monet heistä on ollut aika pitkäänkin meidän palveluksessa. Niin tästä tulee se, että ehkä määräaikainen henkilöstö kokee sen, että ei niin hyvin pääse koulutukseen. Mutta tietysti me ollaan koulutuksissa lähdetty paljon siihen, että me järjestämme lähikoulutusta. Eli
täällä Sastamalassa järjestetään se koulutustilaisuus, johon voivat osallistua sitten kaikki sen koulutuksen tarvitsijat. Tässä ehkä tulee pieni semmoinen epätasa-arvoisuuden tunne. No me pyrimme takaamaan tälle perhevapaalla olijalle sen vapaan ihan siihen tarkoitukseen, mihin hän on sen hakenut. Eli pääsääntöisesti perhevapailta ei osallistuta koulutuksiin. Mutta sen perhevapaan jälkeen sitten katsotaan se tilanne ja sen osaamisen päivittämisen tarve ja välittömästi sitten perhevapaan jälkeen. No me pyrimme siihen, että jo hyvissä ajoin meidän henkilöstön kanssa keskustellaan siitä eläköitymisajankohdasta, jolloin sitten lähdetään niin kuin siellä työyksiköittäin kylläkin miettimään, että miten se tarpeellinen hiljainen tieto saadaan siirrettyä sitten sinne työyksikön käyttöön. Ja tietysti ongelmia joissain tapauksissa on ollut, että varsinkin se, että jos meillä poistuu työyksiköistä useampi henkilö lyhyellä ajalla, niin tavallaan siinä voi tulla sitä ongelmaa, että kaikki se tarpeellinen tieto. Me työnantajana puhutaan myöskin siitä, että kaikkea sitä tietoa ja niitä tapoja ei välttämättä tarvitse siirtää, vaan se tarpeellinen tieto täytyisi saada sieltä. Joustavat työajat on varmaan tämmöinen, jossa pyritään vastaamaan eri-ikäisten ihmisten tarpeisiin. Ja meillähän on tietysti, kun meillä on monenlaisia töitä, meillä on vuorotyötä, eli 3 vuorotyötä tehdään, sitten tehdään toimistotyöaikaa ja näin, niin varsinkin tuolla vuorotyössä olevilla, niin tämä työvuorosuunnittelun tavallaan joustavuus, eli siellä kyllä työntekijät niitä vuoroja suunnitellessaan niin voi ne toiveensa esittää, että milloin olisi tarve saada niitä vapaapäiviä omien menojen vuoksi tai perhetilanteen vuoksi. No, liukuva työaika meillä on käytössä tietyissä tehtävissä, joka edesauttaa sitä, että miten myöskin sitten se työajan ulkopuolinen tehtävät voidaan hoitaa. Etätyömahdollisuus on kylläkin pienellä osalla. Se ei meillä tuolla hoitotyössä tai opetustyössä oikein sovellu, mutta sitten näissä asiantuntijatehtävissä lähinnä. Ja se mahdollistaa sitten tietysti sitä joustavuutta ja myöskin vähän niitä työmatkojen niin kuin aiheuttamaa rasitusta. Niin ei. Ja sitten osa-aikatyöhön meillä on mahdollisuus. Meillä on tietysti osittainen hoitovapaa, tulee tuolta lainsäädännön kautta tietysti näille nuoremmille henkilöille ja se pyritään järjestämään kaikille. Mutta myöskin sit toiveiden mukaan osa-aikatyötä, osa-aikaeläkkeen ratkaisuja meillä on paljon, niin tätä kautta saadaan työuria jatkettua sitten. Ja sitä työssä jaksamista ja työssä motivointia niin ylläpidettyä.